Moi moi, tervetuloa seuraamaan PvP-videon toista osaa. Nyt ollaan täällä Doomissa. Pyöräytetään taas wheeliä sitten. Ei vaan, juu. Ja se ei tule todennäköisesti mitään, mutta pyöräytän silti. Niin kuin se ei koskaan tule mitään. Mutta tässä nyt 5 viikkoa pyörittänyt vähintään, ei kai tullut mitään uutta. Joo, tosiaankin on tässä samalla yrittänyt nyt tehdä näitä uutta tätä questia tältä petiltä, mikä se nyt olikaan. Contender vai mikä se oli, en muista se nimeä. Tämä petin questia kuitenkin ei ole tullut mitään. Tai oikeastaan en ole saanut suoritettua sitä, koska mulla on bukaatu Trigoras ja buka aika monella muullakin. Ja odotan tietysti, että AE korjaa sen, koska olen nyt tappanut molemmat Trigorasit vähintään 10 kertaa. No okei, se oli ehkä vitsi. 8 kertaa molemmat. No ei, sekin on liikaa. Molemmat vähintään 5 kertaa, eli yhteensä 10 kertaa. Eikä enää ei jaksa. Siis niin. Turhaa. Eli kesken jäi, en hankit Desterat, moi ja Tentakle ja sen takia, koska siis mä en hyödy siitä mitään. Mä tiedän, että siinä joku trikki, koska tuolla netissä oli se joku disconnect-trikki, että käyttää 2 accountia ja tällaista, mutta mua nyt ei jaksa kiinnostaa se, eikä mulle se tavallaan toiminut edes. Kuitenkin sitten, kun mä lähdin sieltä huoneesta pois, sieltä Phase 2 huoneesta, missä on se Trigoras, se vahvempi, mä lähdin sieltä pois, niin sitten se kuesti, tai siis sitten se kuoli se hirviö, niin tietysti mua tuutti älyttömästi. Enkä ymmärrä miksi, koska silloin kun ne muut on sieltä huoneesta lähtenyt, niin ei se ole kuollut se hirviö. Nyt kun mä lähdin sieltä, niin se yhtäkkiä niinku kuoli. Mä en voi käsittää sitä. Joo, tosiaankin siis mä tänään sain tämän ihmekepukan, tämän Lesser Blood Piagon polearmin. Ja tarkoitus olisi saada se toinenkin sitten, se ultra. Mutta joo. Eli tästä parempi versio. Mikä on tän näköinen tosiaan. Joo, se siitä sitten. Sama teksti muuten, ihan erinäköiset. Joo, ei siitä sen enempää sitten. Mennäänpä sitten PvP:hen. Tässä videossa nyt ajattelin aloittaa Chuninilla. Mihin se johtaa. Johtaako yhtään mihinkä. Mennään PvP:hen sitten. Aloitan Chuninilla. En ota kantaa sitten, voitanko vai en. No se riippuu aina vastustajastakin sitten. Ja tietysti itsestäni tavallaan nyt se johtuu. Se, mitkä siihen vaikuttaa? Vastustaja, minä itse ja pelin lagi. Jos tämä nyt alkaisi jossain vaiheessa tätä tappelua. Ja vastustajani on Pyromanceri. Jaaha. Sanotaan, että näin, että kuseessa ollaan. Aloitetaan nyt tuolla Hurricanesina sitten. Joo. Niin. Yritä tappaa tommonen, kenellä on toi ihme. Mikä se nyt onka? Mirror Damage. Siinä tarvitaan se Pyromanceri. Mä en edes muista, että miten se tehtiin sillä Pyromancerilla. Mutta kuitenkin. Yritetään uudestaan, jos se tulisi joku muu vastustaja. Kiitos paljon vaan. En mä ton nappulan päälle. En tosta halua painaa tosta nappulasta. En halua painaa tuota nappulaa. Haluan painaa tuota toista. Siinä on tärkeitä asioita. Katsotaan sitten. Testaan tässä semmosiakin klassia, mitkä ei sovi PvP:hen. Tai ei ainakaan sanotu, että on hyvä PvP:ssä. Ja tiedän, että semmosia on. Esimerkiksi mä ajattelin testaa. No niin, samaa, niin no en mä nyt tiedä. No joo, se näkee sitten. Ajattelin testaa klassia Warlordia. Siis noi iskee ihan emmetin kovaa. Älyttömän kovaa. Juninilla kai on healttia. No, siinä nähtiin taas. Samaan ei ole PvP hyvä, tai no saattaa olla. Tässä täytyy käyttää sitä sitten oikein. Eikä ainakaan tämmöistä Juninia vastaan. Se taisi olla pienempi levelin muutenkin. En katsonut. Leveliä en tällä kertaa katsonut, mutta se näkyy tuossa videossa. Otetaan vielä kerran tällä. Voitto tai ei.
silleen merkitystä. Katsotaan seuraava vastusta ja sitten, no niin, kuka sieltä tulee? Mimsri-ZR426 ja Vindicator of Day. Joo, turpaan taisi tulla pahasti. Vindicator of Day en tässä videossa käytä, koska tiedän, että siitä ei ole mitään hyötyä. Se Dotkessen, kiva juttu. Tuolla on toi hieno, kun se voi käyttää silloin healingi. Jaa, juu. Oho, voitin just ja just se. No laittaa nyt tähän puu, mä unohdin senkin laittaa muutenkin. Joo, se oli tästä sitten se yllätys, yllätys, minkä levelin se oli. 45, se olisi ollut 60, niin mä olisin todennäköisesti kuollut. Tämä Vindicator T on oikeasti PvP:ssä OP. Justin, no aika OP. Sitten vaihdetaan varusteita, eli nyt testataan, nyt ollaan testataan taas tällä Elementar Rakomanserilla. Niin kuin piti viimeksikin, mutta kuolin. Sattuneesta syystä. Ne tässäkin niin kamalasti aikaa tässä vaihtamisessa, kun mä haluan laittaa semmosen varusteen, kun tälle kuuluu. Tuossa on tuo. No niin. Eli aloitetaan ensimmäisenä tällä skillillä, sitten mennään tähän skillillä. Sitä täytyy mahdollisesti spämmiä sitten, jos pystyy. Katsotaan, miten käy tällä. Täytyy olla sitten nopea, kun toi tulee. Toi tilaisuus muuten saattaa mennä sivusuun. Voin tosta pitää painaa tosta nappulasta. Mahdollisimman nopea pitää olla. Tietysti voisiko siirrä tähän jumiin, ettei sieltä ketään tulekaan. Sitä ei tiedä, etsiikö sitä pelaajaa vai ei. Sitä kannattaa jäädä odottamaan. Hamdan 3004, eli itsemurha. Klassi. En edes muista, mikä klassi minulla oli. Joo. Toivottavasti se tulee tänne. Tietysti se voi olla, että se lähti pois ja huomasi, että mikä... Jaa, niin tällä on tää, stunni, mikä tota ei voi feilata. Tällä Soul Cleaverillä. Eli se on aika tehokas. Ja sit se tekee paljon damagea tietysti, riippuen tosta enhancementsestä. Ja sehän tekee damagea sen verran, tai se riippuu ihan tosta, kuinka sitä vähemmän sulla on healthia, sitä enemmän sä teet siellä damagea. En ole itse koskaan tykännyt Soul Cleaverista, koska se ei todellakaan sulle mihinkään. Muuta kuin PvP:hen, ja tässä PvP:ssä ei ole todellisuudessa mitään järkeä. Muistutan sen, että teen tämän teidän iloksenne, en itseni takia, että todellakaan tätä PvP tee. Mä tykkään enemmän Bloodroot Bravelista ja siitä, kun siinä saa tappaa monia vihollisia. Ja katsotaan seuraava vastustaja. Jos mä nyt tällä Elemental Dracomancerilla saisin joskus tapettua jonkun, todennäköisesti en. Vaikka sillä pitäisi pystyä tappamaan ihan helpostikin. No niin, tulee nyt sieltä joku. Tässä koko päivä aikaa on. Joo, antaa olla. Sieltä ei ketään tule kuitenkaan. Bugiset. Jaha. Meni taas. No kuka se tällä kertaa tulee? Spartan 603. Jaha, molemmilla elementa Dracomanceri. Paha homma. Mun meni skilli ohi. Mä saan varmaan turpaa nyttenkin. Jaa, no en saanut sentään. No se oli vain 4 leveliä huonompi, että parempi käyttäjä voitti. Tai sanotaan nyt näin, että mä olin nopeampi. Tai siitä sen enempää. Sitten siitä sille. Joo. Otetaan vielä yksi. Kävi miten kävi. Tosiaankin sanoin, että läpäällä otan Glacier Warlordinkin. Ja toinen. No joo. Golden Cheat 3 ja Master Rangeri. En nyt tiedä, sopiiko Master Rangeri PvP:hen, siinä on kuitenkin stack skilli.
Kohta se selviää, riippuu ihan tosta käyttäjästä kiinni. Joo, ei sitä kannata kyllä PvP:hen ottaa tota ollenkaan sitten. Toi ei todellakaan sovi tänne. No se oli siinä sitten toi tossa. Sitten kokeillaan tällä ihan pirutaan tällä Legendary Elemental Warriorilla. Todennäköisesti häviä, mutta tietysti nää on silti. Miten käy? Oliks nää magical? Physical, magical, physical, magical. Joo. Riippuu vastustajan Oracle 22 levelinen. Joo, tää on ihan turha matsi, mut saatan tietysti hävitä sitä koskaan tiiä. Joo. Ihan mukava matsi. Se oli tietysti, ei tossa ollut mitään järkeä. Se kuoli liian herkästi, eli helposti. Joo. Disbanded Alliance. Se on nimi. Tuskin tätä mitä. Toi Brent Hartman on tuttu pelaaja. Se on muuten pelannut ollut aika kauan PvP:ssä, mä oon huomannut sen vaan. Mä oon se mennä ennenkin, siitä on kyllä kauan aikaa. Ja niin. Ja levelit sen kun pienenee ja pienenee ja pienenee. Joo, tästä tämän testaamista ei tarvitse tulla kyllä yhtään mitään. Anna se tappaa mut, no en anna. No niin, hei, silloin hyvä alku nyt. Hei, miksi sitä hyökkää kimppuu? Siis mitä he... Ja mukkeli hakannut sitä vai? Hakkaisiko se? Mä nähnyt. Joo. En mä voi varmaan näyttää tän boost-juttu, ultimate, mikä onkaan sitä superjuttua. No mä, kuten mä sanoin, niin mä näytän Glacier Warlordilla, mitä mä tekisin. Glacier Warlord. Ihan läpäällä siis. Tosiaan, katsotaan damage. No, on ihan mukavan pieni. Tää on siis fysikaaliskut. Tai tällä fysikaaliskut, niin saa tällä paha pyromanseri. Joo. Hän todennäköisesti hävinnyttä. Jos muista mitä teki. Mhm. Hän edes muista mitä tää teki skilleistä. Eiku. En mä siihen kyllä Mä sain 2000 damagea mirrorina. Mä taisin aika paljon tehdä sen damagea. En mä siihen ehtinyt seuraamaan. Päästä nyt mut sinne areenalle vaan, se riittää mulle. Nää lagiset servut ja laginen peli. Niin mun olisi pitänyt käyttää tätä viimeistä. Piti käyttää. Mukaisin. Jos tulee sama. No nyt tulee magia, mut mä nyt tiiin. Tien tätäkin pitäisi oikeasti PvP:ssä käyttää, niin. Ihan läpäällä. Hakkasin sitäkin. Joo, tää oli tässä tää matsi tosiaankin, tai tää video. Kiitos kun katsoitte. Ette välttämättä oppinut mitään, mutta ihan läpäällä tänne menin. Kiitos ja moi moi.